Eli täällä aamuissa haastattelussa oman maailokuvan kuvauksissa näyttelijä Konsta Laakso. Ja ihan aluksi kysyisin, että miten on kuvaukset osalta sujuneet? No tähän mennessä on kyllä mennyt tosi mukavasti. Että tosi kiva työryhmä ja tosi hyvin tulee toiveen Marku ja kaikkien näyttelijöiden kanssa. Että on kyllä todella hyvät puitteet ollut tähän mennessä. Joo, no sä esität tämän elokuvan miespääosaa, niin kertoisitko hieman millainen tämä sun roolihahmo tässä on? No Veikkohan on tällainen sotainvaliidi, joka on haavoittunut selkään tuossa sodan loppuvaiheessa. Ja Veikko on vähän tällainen omasta mielestäni niin kuin juureton ihminen, että sen äiti on kuollut melko nuorella iällä. Veikko on ollut pieni ja sitten siitä asti Veikko on niin kuin kulkenut isänsä mukana tukkijätkä hommissa. Ja ja sitten tämä oma maa, niin jotenkin Veikko ja Anni rupeaa rakentamaan sitä kotia, niin sitten siitä tulee semmoinen Veikon ensimmäinen oma koti oikeastaan, semmoinen tärkeä paikka. Joo, no sä oot ilmeisesti pääasiassa esiintynyt aiemmin teatterissa. Kyllä. Niin onko tämä sun ensimmäinen leffarooli? Tämä on ensimmäinen leffa. Joo, kyllä. No miltä tuntui päästä mukaan ja vieläpä päärooliin? Kyllähän se ihan huikealta tuntui, että tuli vähän silleen puskista, että en osannut odottaa, että tähän kesälle tulisi tämmöinen homma. Että ihan tämä on niin kuin aivan loistava juttu. Joo, no mitä muita projekteja sinulla sitten on parhaillaan käynnissä tai näköpiirissä? Tai haluaisitko sinä enemmänkin esiintyä kameran edessä? Mielelläni kyllä esiintyisin paljonkin, että kiinnostaa semmoinen elokuva ja televisio. Tuotannot, kun en ole aikaisemmin sellaisessa oikein ollut mukana. Niin. Mutta tällä hetkellähän minä opiskelen vielä. Mulla on 2 vuotta opintoja jäljellä tuolla Tampereen yliopistolla, niin siinä oikeastaan on ne projektit, mitä on, että koulussa vaan opiskelu, että ei siinä oikein kerki muuta tekemään. Joo, sitten loppuun vielä kysyisin hieman ehkä elokuvaa sivuten, että mitä suomalaisuus sinulle merkitsee? Toi on kyllä aika vaikea kysymys. Se voi olla niin. Se tuntuu niin laajalta käsitteeltä ja osittain myös keinotekoiselta käsitteeltä, että mitä tämä suomalaisuus oikeasti on. Mutta ehkä jos mä mietin mitä kaikkea, tai että ehkä se merkitsee sitä, että minun kokemuksen mukaan niin täällä on aika hyvät mahdollisuudet niin kuin kouluttautua ja menestyä, vaikka tulisi niin kuin köyhemmistä oloista. Että itse esimerkiksi on niin kuin työläisperheen poika, mutta nyt kuitenkin on siirtynyt, tai tapahtunut tällaista sosiaalista siirtymistä, että mä oon siirtynyt niin kuin akateemisiin opintoihin. Ja ei tällainen olisi ollut ehkä mahdollista 100 vuotta sitten Suomessa, vaan tämän päivän Suomessa se on mahdollista. Niin ehkä se merkitsee just sitä vapautta. Hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea elokuvan tekoon. Kiitos paljon.